Terve pitkästä aikaa ja mukavaa perjantaita. Tässä olisi tänne viimeisin tuotos, mikä on just tullut uunista ulos niin sanotusti. Tässä on tänne ihan aika perus, mitä mä teen musta tuppia, mutta siinä on sit vähän yritetty teksturointia tehdä tuolla värjäyksellä. Siellä on saajan nimi, mutta jääkö se nyt mainitsematta. Ja tuolla alempana on logo. Käsi on meiltä tuppi niin kuin aina. Ja jonkun verran on pyrkinyt nyt ohentaa tätä nahkaa nykyään tonne. Sitten saa vähän kivemmän näköisen. Tuli kärkeä kohden. Kannikkeessa on nahkanyöri värjettynä ja sitten on stappiloitu visakoivu. Tuonne pää tonne ja sitten se on suljettu tuolta. Niin siinä se kummempaa. Ihan kiva napsu tähän tuli. Sitten teränä tässä on RVL34, eli sama kuin Damastiili käyttää noissa heidän pulveri näissä Damaskus-terissä, niin tää on niinku toinen aine siitä. Muutamia teriä on tehnyt tästä, tuntuu kyllä hyvältä materiaalilta. Siinä on tuonne 2 tonnin asti käsin viimeistelty tuo terä. En ole lähtenyt mitään lumppaamaan sitä sen enempää, että voisihan siitä tehdä oikein peili kiiltävän, mutta jälki siihen tulee kuitenkin. Niin ei tänne miksikään vitriinikamppeksut tehty, niin en mä oikein syty semmoisesti itse. Tää oli 118 milliä, muistaakseni tää terä pitkä. Ja aika kevyt se, kevyen näköinen se on, vaikka se on lähemmäs 5 milliä toi keskiosan paksuus, mutta ei se näytä ollenkaan raskalta silleen. Sitten toi hela on Nikorosta. Voisi vähän zoomata. Ja hela on Nikorosta, eli nikkelikupari. Ja siinä on tommonen teksturointi tehty tuohon pintaan. Ja kahva on itse stapiloitu visakoivu. No tässäkin vähän lähemmäs. Itse stapiloitu visakoivu. Sitten tonne pienen ponsin tein tonne perään. Semmonen. Mä tykkään tästä tummista kahvoista. Ja lähinnä nyt tää stabilointi sen takia, että kun tässä on tää rosteri ja Nikorossa tää, niin sitten todennäköisesti tullaan tuolla vähän merelläkin käyttämään tätä, niin kestäisi sitten ihan niin kuin oikeasti käytössä pitkään. Ja kysyn muistaakseni
Terävääkin taisi olla. Joku pikku niksi tossa on. Lähtee stroppaamaan pois. Se olisi semmonen tällä kertaa. Ei mitään. Mukavaa illan jatkoa. Se on moro.